No niin, jos tää tällä kertaa vaikka toimis. Eihän tää varmaan kuin neljäs kerta, kun mä koitan tätä kuvata. Mutta moro vaan kaikille. Nimi on tosiaan Koskisen Miika tai Nitro. Samapa kummasta minut paremmin tunnette. Mutta tänään mä puhun teille pikkusen semmosesta peli-ilmiöstä kuin speedrunning. Tai speedrunaaminen. Tai vauhtijuoksu, kun se olisi suomeksi. Ei ihan yhtä hyvin suomeksi kuin mikä käänny. Mutta mistä on kyse, on käytännössä pelin pelaamista alusta loppuun mahdollisimman nopeasti. Eli kello käyntiin, kun paini starttii tai mitä ikinä, ja sitten kello stop, kun lyöt vikan iskun loppuvien vastukseen tai lopputekstit läsähtää ruutuun. Sitten katsotaan, kuinka hyvä aika tuli. Se on pähkinänkuoressa, mitä speedrunning oikeastaan on. Toki siihen tosiaan sisältyy kaikenmoista muutakin kivaa, mutta noin niin kuin lyhykäisyydessään. Mikä homma? Mistä lähti liikkeelle? Joskus 2000-luvun alussa, silloin kun internet alkoi olemaan niin kuin pikkuhiljaa mainstream, niin silloin alettiin tämmöisen pikkupelin, josta olette saattanut joskus kuulla, kun Doom, alettiin pistää tämmöisiä pieniä keskustelupalstoja pystyyn, missä vaan puhuttiin niin kuin ylipäätään, puhuttiin sitä pelistä ja niin poispäin. Ihmiskunta on aina ollut tosi kilpailullinen, mitä tulee vähän niinku kaikkeen, ja videopeli nyt ei ole mikään poikkeus. Eli totta kai piti sitten saada selvittää, että kuka on tässä Doomissa sitten paras. Ja se nyt vähän hankala, kun on kerran tämmönen yksin peli kyseessä, niin sitä sitten mittailtiin sillä, että kuka vetää sen nopeiten läpi. Siitä sitten otettiin aikaa, kun mentiin se Doom läpi, ja sitten se mentiin flexailehan sitten sinne keskustelupalstalla, että hei, mä verin tän tämmöseen aikaan. Mutta tarvittiin jotain niin käytännössä todistetta siitä, että et se voi vaan mennä sanomaan tuonne, että sai tommosen ajan, ei vaan mitään sen suurempaa niin näyttöä. Niin tämmönen siihen aikaan, kun internet ja tietokoneet oli vielä aika kökköjä, niin videoiden lähettäminen ja kuvaaminen internetin välityksellä ei ollut mitään kovin edistyksellistä vielä, ja siinä olisi mennyt varmaan monen monta päivää, kun pitkiä videotiedostoja lähetetään, niin Doomissa oli tämmönen, en tiedä oliko tässä Doomissa valmiiksi vai tämän tarkoituksen takia lisättiinkö siihen semmonen ominaisuus, en sen koomin tiedä, mutta pystyy tallentaa kumminkin demoja. Eli ei videotiedostoja, vaan enemmän semmosia mikä sisältää pelin sen sessiotiedot ja silleen vähän eri formaatti. Mutta niitä sitten läheteltiin sinne eri keskustelupalstoille, ja näillä sitten pystyttiin varmistamaan, että kuka oli oikeasti paras. Niin näitä demoja varten sitten tämmönen sivusto pistettiin kasaan kuin Speed Demos Archive. Se toimii käytännössä esi-isänä kaikille näille nykyisille alustoille, millä speedrunia harrastetaan. Sinne sitten ladattiin kaikki näitä demoja ja pidettiin ylhäällä aikoja, kellä on tällä hetkellä paras aika. Ja sen sitten Doomin lisäksi tuli muitakin tämmöisiä samantapaisia pelejä, kuten Quakeit ja Wolfensteinit ja sun muut, niin siinäkin alkoi ilmestymään näitä keskusteluja ja aikoja näistäkin peleistä. Ja sitten kaikista muista, ja se yhteisö kasvoi kasvamistaan. Ja sitäpä varsinkin sitten kiihytti tämmönen videon jakoalusta kuin YouTube, joka pistettiin alulle silloin 2005, kun se nyt oli. Niin se nyt varsinkin helpotti tätä hommaa huomattavasti, kun pystyi kuvaamaan videon ja lataamaan sen sinne YouTubeen, niin sieltä pystyy kaikki katsoa, että kyllä, tuo ajan hyvä pelaa. Niin. Myös sitten, kun tullaan tänne 2010-luvulla ja siitä eteenpäin, niin tämmönen sivusto kuin twitch.tv ja muut tämmöset live-striimauspalvelut, niin niillä on tosi iso rooli kans tämän speedrun-yhteisön kasvamisessa, koska onhan se paljon parempi, jos sä pystyt livenä toistaa sitä sun menoa, ja porukka pystyy katsomaan sitä livenä ja reagoimaan ja kannustamaan ja whatnot, niin se on tehnyt todella paljon hyvää tälle speedrun-hommalle, niin sanotusti. Mut kaikilla eri peleillä oli vähän niinku omat tämmöset yhteisöt ja omat tämmöset listat, millä ne piti tosiaan kirjaa siitä, että kellä on paras aika ja silleen, niin päätettiin sitten, että tehdäänpä tämmönen yksi sivu, kun speedrun.com, jonne sitten listataan kaikista peleistä niin kuin parhaat ajat, ja tätä niin kuin alkaa kaikki sitten käyttämään, ja se on tänäkin päivänä vielä se standard, missä kaikki ajat ja kaikki tämmöset on sitä kirjattu.
En sano sitä nykyään speedrun mikään ihan mainstream-asia oo ihan vielä, toki sinne päin ollaan koko ajan menossa, mutta on suuria tapahtumia, kuten tämmönen niinku saattaa olla joillekin tuttu, kuten tämmönen kuin Awesome Games Done Quick. Semmoinen live-striimaus tapahtuma, joka järjestetään kahdesti vuodessa, olisiko se 2014 asti about järjestetty. Sinne kutsutaan niinku kaikkia näitä pelien taitajia pelaamaan sitten, speedrunamaan näitä niiden pelejä ja sitä striimataan sitten 10-100 000-päisille yleisöille ja tota, siellä on live-yleisöjäkin mukana. Sekin tapahtumaformaatti, sekin kasvaa vaan päivä päivältä ja erilaisia tapahtumia alkaa nostaa päätään ja silleen. Ne myös rahoittaa, varsinkin tämä Awesome Games Done Quick lahjoittaa hyväntekeväisyyteen rahaa. Sinne saa lahjoittaa sinne livestriimiin, saa pistää rahaa. Tyyli jotain saattaa olla, että tämän verran tarvitaan rahaa, niin sit pelataan tätä peliä ja tämmösiä niinkö hyvään tarkoitukseen menee, siinäkin rahaa, aivan mahtavaa. Mut mikä tässä sitten on se niinku juttu, mikä tässä niinku kiinnostaa, mikä tässä tekee niinku siistiä mun mielestä? No yksi suuri tekijä on varmaan se, että kuinka helposti lähestyttävää niinku varsinkin speedrunaamisen aloittaminen on. Se ei paljon vaadi, että kyllä kaikilla, kaikilla löytyy pleikkaria, löytyy niinku pelikonsoleja, löytyy niitä lempparipelejänsä mitä pelaa, niin ei se ole muuta kuin, että kello vaan käyntiin ja pelaat ja kello pois ja sitten katot aikaa, parnat aikaa, whatnot. Toki sitten jos haluaa vähän niin enemmän tuolla ylhäällä kilpailla niillä ajoilla, niin pitää olla sitten toki nämä tämmöiset kuvaussoftat ja muut, että pystyy todistamaan sen, että oikeasti on niin rehdisti pelannut sen aikansa, mutta sen niin omassa porukassa sen tekeminen ei tosiaankaan ole mitenkään niin vaikeeta. Yksi, mikä mulle tulee mieleen, tämmöinen niin samanlainen tunne, mitä tämä speedrunamisen katsominen varsinkin livenä, niin kuin, mikä tunne sitä kumpuaa. Tämmönen, mikä on suurimmalle osalle varmaan teistäkin tuttu lapsuudesta. Mulla varsinkin jossain kaverin tyyliin synttäreillä tai jotain, siinä on 10 jannua kattoo, kun yksi pelaa jotain. Sellainen peli, mitä niin kuin kaikki tietää, kaikki tykkää pelata. Ja omassa tapauksessa voin kertoa esimerkin Ratchet & Clank 1. Ja siitä varsinkin tämmönen kenttä, joka on ollut pahamaineinen aikoinaan lapsuudessa, koska se oli aika vaikea. Blackwater City-kentän tämmönen yksi kohta. Niin yksi te kaveri siinä niinku pelaa semmoisella just putkitelkkarilla sitä kohtaa ja niinku kaikki siinä vieressä kannustaa ja niinku on mukana ja sitten hurrathan, kun se pääsee sen läpi. Ja se on mahtavaa katsoa, kun joku siinä omassa lempparipelissä on niin mahdottoman hyvä. Sitä on jotenkin, toki nostalgia ehkä jyllää kans pikkuisen, mutta niin sitä on aivan mahtava katsoa. On mäkin niin speedrunamista itse yrittänyt niin ehkä puolitosissani silleen, varsin näitä Ratchet-pelien speedruneja mä oon kattonut tosi paljon ja on itsekin ollut siitä todella innoissani. Ja koitin sitä tämmöstä Ratchet 2 speedrunata, olisiko sen tämä maailmanennätysaika jotain 40 minuuttia suurin piirtein mennessä peli läpi, niin mulla meni semmoset 4 tuntia. eli ei mikään niinku hirveästi uploadien arvoinen suoritus, mutta oli hauskaa. Yksi kans, mikä on tosi siistiä speedrunaamisessa, on se, että kuinka pahasti varsinkin tämmöset vanhemmat pelit pystytään niinku rikkoa ihan täysin. Kuinka voidaan pistää niinku kaikki niinku fundamentaaliset säännöt aivan niinku uuteen uskoon siinä pelissä. Esimerkkinä tästä Super Mario 64, julkaistu vuonna 96, Nintendo 64:lle varmaan maailman todennäköisesti speedrunatuin peli. Se on vedetty ihan puhki. Mä pistän tähän tämmösen esimerkin, maailmanennätys tämänhetkisestä runista, en mä sitä K-runia näytä, se kestää kumminkin jotain 6 minuuttia, mut hei. Mitä se peli oikeesti kestää? Sitten yli jotain, arno 5, 6, 7 tuntia mennä läpi, 6 minuuttia. Näette tossa niinku aivan hulluja niinku temppuja. Jos olette yhtään pelannut tuota peliä itse, niin se ei oikeasti pitäisi toimia todellakaan noin. Niinku se, miten niinku mennään kaikista maailman seinistä läpi ja niinku kaikkia noita asioita tommosia, mistä niinku ei olisi voinut unelmoidakaan, tommosia niinku on olemassa. Ja sitä on niin siistiä katsoa, kun joku osaa ja joku niinku on tuhansia tunteja käyttänyt yhteen tommoseen peliin, tommosten pienten temppujen niinku masteroimiseen. Sitä on aivan mahtavaa katsoa. Vielä räikeämpi esimerkki. Laitan tuohon taas esimerkin, tai se videomateriaalia korjaan, niin
semmoinen kuin Super Mario World, julkaistu, vielä vanhempi peli, julkaistu 90 Super Nintendolle, niin tässä näyttää, että ei tossa ole mitään järkeä, mitä tää äijä tekee. Se vaan niinku tekee satunnaisia asioita, vaikka pitäisi mennä niinku käytännössä vasemmalta oikealle, jos sitä pelin niinku kulkua miettii. Mutta aivan yhtäkkiä niinku lopputekstit. Mikä tässä se juttu, niin ilmeisesti se äijä näillä kaikilla niinku napin painalluksilla ja satunnaisilla jutuilla niinku kirjoittaa jotain ihan koodia, komentoa. Ei sitä koodia näy, mutta pelin sisässä. Ja sit se vaan niinku se kirjoittaa joku koodin, että niinku lopputekstit, pam, 40 sekuntia. Niinku tommoset, miten tommosta voi joku löytää? Miten tommoset on niinku mahdollista tietää, että tuommoinen niinku on juttu? Niinku tuo aivan niinku käsittämätöntä, mitä jossain peleissä voidaan niinku sitä peliä voi, sen pelin niinku core gameplay juttua pystyy rikkoa noinkin pahasti. Ja se on mitään järkeä, sitä on mahtavaa kattoa. Just noiden tuommoisten täysin niinku ylösalaisin pelien kääntämisten takia niinku eri speedruneissa, korjaan, eli eri peleissä on eri speedrun-kategorioita. Eli just sen takia vaikka ton Super Mario Worldin niinku 40 sekkaa ja niinku mennään suoraan ekasta kentästä lopputekstein, sä skippaat sen koko peliin käytännössä. Ei siinä ole niinku mitään pelattavaa periaatteessa. Niin siksi saattaa olla semmoista kategoriaa olemassa, että okei, alusta loppuun kaikki muu ok, mutta ei mitään tommosia peliä rikkovia niinku glitchejä tai bugeja saa käyttää. Semmoinen voi olla, tai sitten niinku 100% kategoria. Jäi sanomatta, se tavallisin kaikista, missä saa tyyliin käyttää kaikki glitchit, bugit, kaikki keinot käytettävissä alusta loppuun, nimi on any percent. Eli mikä tahansa niinku läpäisyprosentti pelistä, kunhan sä vaan niinku pääset alusta loppuun. Any percent. Se on niinku se yleisin kategoria ehkä. Sitten justi se nuo, että ei glitsejä hirveästi, mutta sitten 100% on kans tosi yleinen, eli kerää pelissä ihan kaikki mahdollinen kerättävä, kaikki bonuskentät, kaikki tämmönen bonussisältö pitää käydä läpi, kunhan niinku pelitallennuksessa lopussa lukee 100%, niin sit se on ok. Ne on ihan hulluja äijä, jotka semmosia vetää niinku saattaa kestää yksi rumi niinku useita tunteja, ellei jopa kymmeniä tunteja. Se on ihan niinku ihan hullu homma. Sitten on toki myös niinku ihan pelikohtaisia tämmösiä kategorioita. Niinku vaikka tää edellä mainittu Super Mario 64, niin siinä on se any percent kategoria, eli alusta loppuun niinku niin nopeasti kuin on mahdollista, niin se on niinku 0 tähteä, kun siinä Super Mario 64 pitää kerätä niitä tähtiä. Kyllä kaikki varmaan sen tietää. Sitten voi olla, että kerätään 1 tähti, kerätään 12 tähteä, 60 jotain tähteä, tai sitten niinku ihan vaan kaikki tähdet. Tämmöisiä eri kategorioita on sitten niinku ehtoja, että miten sen peli pitää läpäistä. Ei mulla tässä varmaan hirveästi sen kummempaa. Kaikki videomateriaalia, kaikki meitsin lähteet löytyy jostain tuolta, ne on jossain. Ja suosittelen käymään siellä speedrun.com-sivuilla, pyörii ihan tänäkin päivänäkin, on vielä ihan relevantti. Ja joku teidän lemppari pelityyliin, ei tarvi olla lapsuudesta, ihan tuoreitakin pelejä. Jos on peli on olemassa, sitä on speedrun, sen mä voin sanoa. Niin kirjoittakaa se sinne ja kattokaa, kuinka pahasti se on menty niin pistähän Saibaks maailmanennätys niin ajaksi. Se on aivan mahtavaa. Just jokin nää ratchetit, kun mä löysin niitä, niin mä niinku kuinka ihmeellistä se on. Mutta eikä siinä. Kiitoksia paljon, kun katsoitte ja kuuntelitte. Mä nyt kuvittelen tähän itselleni semmoset joku digitaaliset uploadit. Tai mä editoin vaan ne tähän. Joo, jes.